Pelaajapulu hengessä, Laakasen nautitaan haastattelu, on saapunut KuPSin sopimuspelaaja Ilmari Niskanen, tervetuloa. Kiitos. Kutsuma nimi ja minkä ikäinen herra nuori pelaaja on? Immiä, 19 vuotta. Eli syntymävuosi? 97. Kiitos. Tämän kauden pelaajapulun alkupää, milloin ja missä kausi 2017 alkoi? Kuopiohallin Sametilla siinä tammikuussa erittäin hyvillä fiiliksillä, että ensimmäistä kertaa pre-seasonilla terveenä. Okay. Pystyy vetämäänkin ehenä koko pre-season, että oli erittävät lähtökohdat kautta. Hyvä. Hyvä. Muuten nyt pikkusen pettynyt fiilis omasta kauesta sillä tavalla. Että edellisestä vai tästä kaudesta? Tästä kaudesta. Mutta edellinen varmaan oli vielä kovempi pettymys. No oli, oli silleen tietysti. Nyt jos ajatellaan, niin sitä lähtee positiivisesti rakentamaan tämän kauden parempaa. No, siinä on monia seikkejä, mutta kyllä. Mutta ainakin näin katsojen silmin ja Laakasen ottaen tiimin silmin, niin välillä on ollut aivan huikeeta kentällä tämä esitys. No joo, että on niinku väliin on tullut hyviä pelejä, mutta toisaalta tasaisuus on sitten puuttunut, mikä olisi kuitenkin jo, minä pidän nyt itteni melko rutinoituneena liigapelaajana kuitenkin jo, niin pitäisi saada paljon enemmän tasaisuutta niin esityksiä. Totta kai tehoja, hyökkäävä roolin pelaaja, paljon peliaikaa, niin ne on iso pettymys myös. Että mutta pallo aina pomppii, että se on vähän pomppia, voisi joskus pomppia paremminkin. Eilen niin, kun se pomppi maali arvosti, ja hieno maali olikin. Niin. Eli muistaa näitä positiivisia nuansseja. Kyllä. Viimeiseen peliin. Tänään Jyväskylän jalkapalloklubi vassa ja tänään on mahdollisuus heittää hönnä. Niinpä. Toinen eli kolmas. Kyllä. Millaisia eväitä sinun pelaajapolku, Kirvon palloilijat, PK372 ja Junirikupsin taannon pystyy tuomaan sinulle tämän päiväisiin suorituksiin? No erittäin paljon totta kai, että Kiupa ja PK on molemmat tosi hienoja seuroja, sillä on paljon erittäin aktiivisia, osaavia seuratyön miehiä. Ja minun kohdalla niin kuin kaikista ylivoimaisesti isommassa roolissa on oma isä ollut siinä. Sanotaanko isälle terveisiä näin? Joo, sanotaan ilman muuta. Niin. Eli isäsi nimi on? Jari Niska. Olen pelannut häntä vastaan. Joo. Eli isä on just todettukin aikaisemmin. Niin, isä tosiaan koutsasi käytännössä kaikkia joukkueita, missä pelasin, niin siihen asti kun tulin KuPSiin. Ja joo, edusjoukkueetakin myötä, eikö koutsannut silloin? Eikö niin, no PK-edustuksessa oli, joo, Kiupan ukko ja koutsas pitkään. Ja no sitten PK:ssa oli Lähirin Temikaisesti siinä vastuuvalmentajana, mutta kyllä. Kuitenkin niin, no joukkueharjoitusten ulkopuolella niin kaikista isoin rooli on siinä, mitä me niin omalla ajalla tehtiin. Että kuinka lukemattomia kertoja oltiin Kiuruveen, milloin hiekkakentällä, milloin liikuntahallilla, nurmikentällä, treenaamassa pallonhallintaa, laukkauksia, keskityksiä, molempijalkaisuutta ynnä muuta. Että se on niin kaikista tähellisin niin osa tuossa minun urakehityksessä, että niin omalla ajalla tehty työ. Juurikin näin. Ja minkä kesän pelasit PK-37 Iisalmessa kakkosta? 15-vuotiaana, 2013 koko kausi. Kuulitko tätä, herrat ja rouvat ja pienet pojat ja juniorit, eli sen ikäisenä on lähdetty kakkosen? Joo, ja se oli erittäin hyvä kausi itsellä, että sain niin tosi hyvin vastuuta, pelit kulki, 22 peli 9 maalia ja 10 maalia syöttö. Se oli niin kuin täysosuma kausi sille. Ja kakkonen on tosi hyvä sarja nuorelle pelaajalle kehittyä. Se on niin kuin, se on oikeasti jo hyvä sarja. Siinä on fyysisiä vastuja ja myös taitotaso niin kuin, on varsinkin kovimmilla joukkueilla niin hyvä. Kyllä. No tähän päästäänkin ihan suoraan rakentamaan semmoisia ajatuksia, että millä miettii nyt kun KuPS säilytti kakkosen pelaajapolun paikkansa ja KuPS taistelee mitallista tänäänkin. Ja sinä olet kumminkin tiivinä osana nyky-KuPSia. Kyllä, erittäin hyvällä miettillä totta kai, että KuPSlla se kakkosen paikka on erittäin tärkeä. Niin kuin sanoin jo äsken, että kakkonen on tosi hyvä sarja nuorille kehittyä, että sitten kakkosen ja kolmosen välillä on kuitenkin aika iso tasoero. Että niin kuin kakkonen on hyvä paikka ja siellä KuPS ilman muuta pitääkin pysyä. Ja niin kuin pystyä, no tämän kausi tietysti sillä tavalla pettymystä joutuu niin kuin putoamista taisteluun, mutta kuitenkin oli tärkeää, että se pysyy se paikka. Ja meillä tietysti edustusjoukkoilla niin no nyt kaksi peliä jäljellä, niistä riippuu, että voidaanko pitää erittäin onnistuneena niin kuin kautta. Että mikäli mitali otetaan, niin erittäin positiivinen maku jää ja nythän on tietysti erittäin hyvät asetelmat siihen. Jani Honkavara, ensimmäistä vuotta valmentaja. Kyllä. Ja miten näet savolaisuuden mielestäsi Kuopilassa jalkapallossa nyt tällä hetkellä? Hän on myös pystynyt savolaisasta pitämään korkealla. Joo, on hyvällä tasolla kyllä savolaisaste, että sitten on sopivasti niin kuin helsingiläisiä ja turkulaisia sotkemassa sitä niin kuin meidän kyllä savolaisten huumoria siinä. Että kyllä, savolaisuuteen kuuluu myös leppävirtalaiset, iisalamelaiset. Joo, ja siinä on kanssa, minä ja Jiri esimerkiksi ollaan niin sanottuja muualaisia. Sonkajärveltä. Sonkajärveltä ja Kiruvelta, niin sitten nämä ison kirkon pojat aina välillä yrittää kuittailla
kuvittella meille vähän pienemmän kylän pojille, mutta hyvin harvoin ne siinä onnistuu kuitenkaan. Kyllä. Hei, näin loppuun Laaksena tämän pelaajapolun hengessä ja varrelta kuopilaisen jalkapallon seuraajille ja kannattajille sekä nuoremmille juniorille terveisiä. No kannattajille ensinnäkin erittäin iso kiitos tästä kauesta. Ollut todella iso voimavara jälleen kerran meille. Myös vieraspelireissulla erittäin hienosti olette ollut mukana. Vaasa, Kemi, Seinäjoki, vaikka kuinka monta hienoa reissua. Ja muutenkin jalkapallon seuraajille, mitenkä mukava on, kun tulette kadulla tai kuntosalilla tai missä tahansa juttelemaan ja toivottavan tsemppiä. Niin se on tosi tärkeä. Ja sitten junioreille, muistakaa omaa ajalla treenata. Sieltä se taito tulee. Kiitos. Ylävitoinen vielä tuo ja pantsai. Pantsai. Yes.